Moi, mä Antti, ja tervetuloa uuden AV Moosi-asentajajakson pariin. Hei, viime jaksossa me rakennettiin parkkiskuutti nuorelle skuuttajalle, joten mä ajattelin tehdä vastapalveluksen tässä jaksossa ja rakentaa street customin nuorelle skuuttajalle. Ei yritä tehdä liian kallista sitä skuuttia, semmonen sopiva hintainen, mutta tyylikkään näköinen street customi. Tällä kertaa pidemmittä puheitta lähdetään metsästää osia. Mennään tonne myymälän puolelle. No niin, täällä ollaan Finnscooter Redin myymälässä. Hei, pientä infoluotosta asiaa tähän alkuun. Redin skedeparkki on auvennut, siellä on hallivuorot pyörii. Skuuttipäivät on keskiviikko aamu 8:00, ilta 8:00, ihan koko päivä. Mä oon sua varten. Ja sitten lauantai, niin lauantaisin 10:00–3:00. On skuuttivuoro. Sisäänpääsymaksu 3 €, Mobile Pay-maksu siellä hallilla, kun pääset sinne. Tuu ihmeessä tänne Rediin, kun kelit huononee. Redin halli on avattu. Mutta mennään tämän videon pariin, jatketaan matkaa. Osia pitäisi kasata. Striittikustomi nuorelle skuuttajalle. Aloitetaan homma dekistä. Mennään metskaosasi. Tuu, metsä. Täällä ollaan. Katsokaa. Yhtä hyvä valikoima kuin viimeksi. Viime jaksossa mä annoin shoutouttia meille ahkerille työntekijälle, kuinka hyvässä kunnossa pitää tätä myymällä. Mutta nyt on pari tyhjää spottia, täytetään ne. Mutta hei, striittidekki nuorelle käyttäjälle. Street-valikoima on Finnscooterissa aivan täydellinen. Niin on parkkikin, mutta striitti erityisesti. Tonne yläriviin, kurkkaapas sinne. Siellä näkyy tässä tällainen Eurooppa maailman isoin dekki. 7 leveä. Toskin on toinen 7 leveä. Ei oteta niitä, koska ne on aika isoja. Oikein hyvä striittidekki nuorelle ajajalle. Soundesin Native-dekki 99 hintana. Et voi mennä väärään, jos nappaat ton. Ei oteta sitä tällä kertaa jotain muuta. Tässä. Blunt Street-dekki. 50 senttiä pitkä. Oliko tää 14 senttiä leveä? Nimessäkin lukee Street. Vähän kapea dekki, mutta nuorelle skuuttajalle todella hyvä. Otetaan tää meidän dekiksi tällä kertaa. No niin, nyt on dekki valittu. Mulla on teema, mulla on idea. Mun pääs raksuttaa. Tää pohja. Mä en tiedä mitä kuvioita nää täällä on, mutta ne on kultaisia. Voitais vähän metskaa tähän kultaista osaa. Ei oteta tankoa seuraavaksi, vaan otetaan seuraavaksi renkaat. Lähdetään rengasseiniin. Tästä löytyy meidän renkaat, paljon valikoimia. Tosiaan kultainen pohja tossa Bluntin dekissä, niin jotain kultaista tarvitaan. Tossa olisi vaihtoehtoja Trikerin renkaat kultasena, Hanikoree, kultavalkoinen, kultamusta. Ja sit löytyy vielä Oatin renkaita, kultamusta. Napataan nää. 110-milliset renkaat, Holocore, tyylikkäät kultaista. Mennään näillä. 40 kappale. Erikoismaininta. Normirengas on 24 mm leveä, niin nämä on 26, pikkasen leveämpiä, niin vähän parempi pito, voisi sanoa ehkä rampeella. Mä en punnitse näitä osia vielä. Punnitaan tehdä sitten loppupunnitus, pidetään teitä jännityksessä. Seuraava jakso loppuu, niin tiedät paljon tämä komplit tulee painaa. Nyt meillä on kultaiset renkaat. Katsotaan seuraavaksi lisää kultaisia osia. Forkki. Mikä se matchaisi? Matching. Ui, kato. Tu katto. Aivan sama väri. Strikerin IHC-forkki, nämä renkaat tehty yhteen, sopii oikein hyvin. Mennään näillä, tällä forkilla. Ai, kun hyvän näköinen. Jatketaan osien metsästämistä. Jotain kultaista vielä lisää. Mieleen tulee dekkikrippi, voisi olla aika kova. Meiltä nimittäin löytyy paljon erilaisia vaihtoehtoja. Kattokaa, tämä. Vitalin grippi, kulta kimalteleva. Jos se laittaisi tohon noin, niin... Mielipide MP, sopiiko? Sopii. No niin, kompliitti alkaa valmistua. Nyt on kaikki kultaiset osat metskattu, mitä mä halusin tähän kompliittiin. Tanko meiltä puuttuu, mistä pidetään kiinni. Mä lupasin, että tulee vähän nuoremmalle skuuttajalle. Tää skuutti ei ota liian pitkään, niin oikein hyvä vaihtoehto siihen voisi olla tämä. Etik Trianon terästanko, 62 senttiä korkeana. Sopii oikein hyvin nuoremmallekin skuuttajalle. Mennään tällä. Sitten käsikrippien vuoro. Mä ajattelin valita tähän skuuttiin legendaarista. Mä viime jaksossa puhuin näistä Odisoftit, lyhyet tullut backiin. Mustan väristä löytyy 15 €. Et voi mennä vikaan, jos valkkaat nää. Kaksi osaa vielä uupuu tästä kompliitista, nimittäin headsetti ja klämppi. Headsetit löytyy tästä näin. Tuolla olisi kultainen tiltti. Se vähän houkuttelisi mua, mutta tossa vieressä houkuttelee toinen asia mua enemmän. Nimittäin Finnscooter headset 5/5, napataan se. Sitten vielä yksi osa, klämppi nimittäin, löytyy täältä ylähyllyltä, paljon eri vaihtoehtoja. Siinkin olisi kultainen, siinkin voidaan napata kultainen, mutta ei otettaisi sitä tällä kertaa. Yksinkertaisuus on kaunista, näin äiti sanoi, siksi mä aika yksinkertainen tyyppi. Tosta musta Anonymous, 15 €, tuplaklämppi, edukas, mennään sille. Tällaiset osat tuli tällä kertaa valittu tähän kompliittiin. Lähdetään kasa, yes.
No niin, tässä olisi meidän osat tämänkertaisen customiin. Eiköhän lähdetä asennushommiin ja aloitetaan tästä dekistä. Blunt S8 Street Edition dekki. Oikein tyylikkää kultainen teema oli vähän tässä näin. Mutta aletaan laittaa tämä dekki kiinni tähän puristinpenkkiin. Noin, siellä on dekki. Sitten otetaan Strikerin kultainen IHC-forkki ja siihen Finscooterin integroitu headsetti ja lähdetään asentamaan näitä. Tosiaan viime jaksossakin sanoin, muista aina asentaa headsetti silleen, että tämä syvennys dekkiä kohden. Ylälaakari menee näin päin, alalaakari näin päin, siten että tuo syvennyskohta on aina dekkiä päin. Et voi mennä väärin, kun teet sillä lailla. Pistetään tonne sisään, sitten ylälaakari, noin. Viime jaksossa mä puhuin kanssa näistä rinkuloista, mitkä tulee FS-headsetin mukana. Niitä tulee kaksi eri kokosta. Tulee paksumpi ja ohuempi. Mä melkein aina itse käytän tätä paksumpaa, koska se jättää enemmän tilaa siihen ja headsetti pyörii smoothimmin. Eli jos ostat Finscooterin headsetin, niin käytät tätä paksumpaa mieluummin kuin tätä ohuempaa. Mutta jos sulla on kyseessä IHC-forkki, niin kuin meillä tällä kertaa, niin sun pitää käyttää sitä IHC-forkin mukana tulevaa ohjuria. Se on vähän leveämpi tosta noin, niin siihen nappaa kiinni tää shimi. Joten ei käytetä noita Finscooterin ohjureita, vaan laitetaan tämä Strikerin forkin mukana tuleva. Noin, menee todella nätisti. Sitten vaan shimi, topcap ja hattu tohon noin ja pultti. Lähdetään kiristelee. Oiku smootti. Ja sitten vielä lopuksi hattu tuonne. Nyt on dekkikrippi laitettu. Oi, tuli todella tyylikäs. Kattokaa, kun mätsää hyvin toi kulta kimalteleva näihin renkaisiin, tohon forkkiin ja sitten tohon pohjaan vielä. Todella tyylikkään näköinen. Mä vedin tämän kokonaan fulliksi, tämän gripin, koska me haluttiin tehdä tästä striittiskuutti. Mutta jos sä haluat irrottaa noin deckendit, niin sit vaan leikkaat tosta ton dekkikripin silleen pois, niin saat noinkin irti siitä. Mutta me laitettiin tää kokonaan fulliksi, koska striitti komplettia luvassa. Mä tein tähän jarrullekin reijän, tosta on näppärä kiristää jarrua jo startteen. Laitetaan seuraavaksi tanko kiinni. Ja tangoksahan meille tuli tämä Etik Trianon tanko, 62 senttiä korkea ja 56 senttiä leveä terästanko. Ja se me kiinnitetään tällä mustalla Anemouksen tuplaklämpillä. Pistetään mestolle. Oi, kun meni helposti. Oh, olisipa kaikki asennukset aina yhteensä muuttia. Kyllä ne on, jos osaa kasaan niin kuin mä. Ei, välillä noin voi olla vähän tiukkoja. Sitten pitää ehkä laittaa jotain pientä rasvaa sinne väliin tai naputella jollain kumivasaralla tuolta päältä. Mutta tää sujahti aivan simppelisti. Eli jos ostat tän kompletin, niin tää on helppo huoltaa, koska tää lähtee vaan näin irti ja kiristät tosta. Ai että, yksi murhe vähemmän maailmassa. Sitten otetaan vaan kutonen ja katsotaan, että tanko menee suoraan ja kiristetään pultit. Noin. Jes, tämähän komplitti alkaa valmistua. Enää olisi baarendit ja käsikripit. Ja nehän meille tuli Odi softit, lyhyet mustan värisenä tullut lisää, niin kuin haipannutkin. Pakko haippaa, koska olette kysynyt näitä. Laitetaan ne tähän tankoon kiinni seuraavaksi. Noin, sit vielä naputellaan baarendit paikoille ja tää kompliitti on valmis. No niin, tällainen custom kompliitti tuli tällä kertaa rakennettu. Hei, onnittelut sulle, jaksoit katsoa tähän asti, nimittäin nyt on se punnituksen vuoro. Katsotaan, paljon tää painaa. Laitetaan vaalle. Okei. 3,8 kiloa. 3852 grammaa tarkkana. Striittilaudoissa ei ole ihan niin välitön painonkaan, eli 3,8 alle 4 kiloa. Oikein hyvä lauta jollekin nuorelle. Otetaan tähän samaa, hei. Drop test. 5/5. Otetaan tähän samaa vippitesti. 5/5. Jos sä ostaisit tämän Custom Completein osissa Finscooterin verkkokaupasta, niin tää maksaisi 395 euroa. Mutta mulla on tänään hyvä päivä, hyvä mieli. Laitetaan tähän super special tarjous. Jos oot nopea, niin tän saa 350 euroa. On nimittäin nopea. Näitä on vaan yksi kappale maailmassa. Linkki löytyy tuolta alhaalta tai tuu koppaa täältä Redin myymälästä. Ave Moose, suosittele. No niin, laitetaan tää Custom tänne meidän Custom seinälle. Noin, täältä sen löytää. Tuu testaa, tuu tsekkaa tai tuu koppaa. Täällä ollaan meidän Finscooteri Redi myymälässä. Kaikki meidän muutkin kompiliit löytyy täältä
Custom Complete -seinältä. Hei, siinä oli tämänkertainen Ave Mose -asentaja jakso. Muista laittaa peukku tälle videolle, seuraa meidän kanavaa, et missaa näitä jaksoja silloin, laita kello päälle. Pistä myös kommenttia tonne, mitä komplitteja haluaisit, että kasaan. Mä voin toteuttaa jotain. Joku toivo striittiä, nyt toteutettiin striittikustomi, ensi kerralla jotain muuta. Mut nähdään seuraavassa jaksossa. Moro!